Estissä Fintreili haalari tänään ja käydäänkö me pikkusen katsomassa sen kanssa miten ajetaan. Morjesta kaikille ja tervetuloa Mönkijävarikon YouTube-kanavan uusimman videon pariin. Ja tällä videolla käydään läpi pikkusen Fintrailin uuden uutukaista kelkkahaalaria. Ja kattokaa ympärille, kuunnelkaa tätä Suomen talven mystistä hiljaisuutta. Täydellistä. Erittäin hyvä tehdä siis pikkusen video. Mutta aiheena tosissaan Fintrailin kelkkahaalari, tämän näköinen kapistus. Ja menee siellä niin kuin, kun mietitään kelkkahaalareita, niin sinne premiumpää haalareihin. Eli paljon hyvin suunniteltuja yksityiskohtia, erittäin hyviä materiaalivalintoja, paksuudesta huolimatta hengittävyyteen panostettu. Eli varsinaisen pätevä ilmestys. Ja toki sitten nämä Fintrailin grafiikat vielä niin kuin viimeistelee tämän paketin aika hienosti. No mutta mulla on ollut käytössä Amokin haalari, Eclipse-malli, mikä on kuorihaalari, mutta nyt tämä Fintrailin haalari on sitten niin kuin vuorellinen haalari. Ja kun mietitään vuorellista haalaria, niin ensimmäisenä itse rupeaa mietityttää, että mitä sitten kun ajetaan nollakelissä, onko se liian kuuma? No, mä sain siihen varmistuksen tässä viimeisen parin tunnin aikana, kun täällä on nollakeli nytten. Okei, on ollut kova tuuli, mutta joka tapauksessa nollakelissä periaatteessa menty monta tuntia tässä, ajettu täällä umpisessa kovaakin ajoa, niin ei ole yhtään hiki. Eli nykyhaalarit on hengittävyydeltään sellaisia, että vaikka ne on vuorellisia, niin ei niissä tule nollakelissä liian kuuma, mikä olisi tietysti kauheinta, että se hiki valuisi ja sä et voi enää vähentää vaatetta sun päältäsi. Ja sit mä testasin tuossa myös esimerkiksi tuota Kainalon tuota tuuletusaukkoja, niin toimii tosi hyvin, antaa tosi kivasti ilmavirtaa, kun ajetaan normaalisti, kädet on ylhäällä, niin se ilmavirta kiertää tuota selän kautta ihan tänne pakaroihin ja takareisiin. Eli kuvitellaan vaikka, että sulla tulee joku vinssaustilanne, missä tulee vähän lämmin. Niin sen jälkeen vähäksi aikaa nuo kainalot auki ja saa tuuletettua sen kopuun sillä tavalla läpi. Ja mietitään tärkeitä ominaisuuksia. Täällä on kulutuskestävää kangasta, esimerkiksi nämä kokonaan polvesta alaspäin. Tää on semmoista vahvaa ripstoppia. Samalla tavalla kuin Amokin paremmissa haalareissa on, Tope-haalareissa on. Että se kestää sen kulumisen, että tällä voi polvillaan tuolla ryönätä. Ja muutenkin semmonen hankaus siihen penkkiin. Sama niinku täällä takaosassa pakaroissa, niin täällä on sitä vahvistettua kangasta. Pintamateriaali muuten on täysin veden kestävää. Ja vesipilari tässä onkin 12 000. Mikähän se oikea aste on? Milli, litraa, grammaa, jotain. Mutta vesipilari 12 000. Eli käytännössä saman verran kuin jossain tämmöisissä vuoristoteltoissa, eli kestää pitkäaikaista altistusta vedelle. Tähän voit olla sateessa tää päällä, tää ei niinku vettä päästä läpi. Saumat on myös tärkeä asia aina, haaransaumat. Ei ole tullut vesi läpi haaransaumoista millään tasolla. Sitten käy läpi taskuja. Löytyy normi käsitaskua täältä hihasta. Etutaskut on itse asiassa, ne ei ole semmoista normaalikorkusta, vaan nää on vähän tämmönen reiden päälle tulevat. Eli se silloin pitää sen siellä olevan tavaran siinä reiden päällä, eikä siellä nivustaipeessa. Tää on mun mielestä hyvä asia. Ja sitten löytyy ihan normaalit tämmöset isot
isot käsien lämmittelytaskut ja täällä on fleesevuoraus täällä taskuissakin, eli siellä pystyy esimerkiksi vaihtolinssejä ajolaseihin hyvin säilyttämään. Sitten huppu, tarpeeksi iso, ryhdikäs, sitä voi oikeasti käyttää sille, että se ei valu sun silmille ja tarvittaessa sen saavi suojaamaan tosi paljon enemmän ja säätövaroja löytyy moneen suuntaan. Löytyy kiristystä sivuilta ja sitten tätä lipan kiristämistä. Ja tää on todella hyvä huppu ja todella hyvät huput on tosi käytännöllisiä ja todella huonot huput on sellaiset, mitä ikinä pidetä päässä. Varmaan moni teistä tietääkin se. Mut hyvä huppu on aina hyvä huppu. Sitten jos mennään sisälle, mulla on tosissaan täällä alla pelkkä teepaita koko päivä. Löytyy povitaskua, löytyy henkselit, eli tää pysyy ryhdikkästi päällä. Ja löytyy vuorikangas täällä. Mä tosi helposti tulee semmonen mielikuva semmoista tosi paksusta ja tukkosesta ja tunkkasesta haalarista, mutta tää ei sitä oo. Eli nykymateriaalit on niin hyviä, että tää on ohut, vaikka tällä on niin kovat noin, mitä luvataan pakkasen sietoon. Ja kyllä tää on niinku mun niinku lupaukset ja odotukset täyttänyt tänään premium-luokan haalarista. Mut joo, hyvät materiaalit. Hyvä suunnittelu, hyvät taskut, hyvä istuvuus, tärkeimpänä kangasmateriaalit, pienet yksityiskohdat. Ne on mitkä tekee tästä haalarista erittäin pätevän, erittäin monenlaisiin keliin ja olosuhteisiin. Ja varsinkin niin kuin tänne, Suomeen. Täällä on kuitenkin, täällä sataa taivaalta vettä, lunta, jäätä, mummoja, puukkoja, ihan mitä tahansa vuodenajasta riippuen. Niin kylmän keli haalariksi. Ja tällä haalarilla mä voin sanoa, että pärjää nollakelistä ja valmistaja lupaa -30. Eli tänne voi toki sitten pukea alle lisää vielä vaatetta pelkällä teepaidalla. Meikä pärjää täällä nollakeleissä, niin mulla on lämmin, mutta ei liian lämmin. Joten tässäpä se on. Premium-luokan haalari premium-luokan tyypeille, eli varmasti just sulle. Ja tää video alkaa olla tässä. Mitäpä tässä enää jorisee. Tää tulee näkymään meikäläisen päällä, koska tää on niin saakeli hyvä. Tarviiko siihen kummempia myyntipuheita enää kertoa? Ei varmaan. Enkä mä paskaa päälle, niin pukisi. Kiva onko tätä videon Fintraili haalarista. Linkki tuotteeseen. Näitä löytyy verkkokaupasta normaalisti tuossa video alla. Muista tilata meidän kanava ja nähdäänpä sitten seuraavalla videolla. Ei kai siinä muuta kuin kovaa ajoa.